Mä en olekaan jaksanut kuvata pitkään aikaa, mutta nyt let's get back to the track. Ollaan tää Annilla ja Iidalla. Tuolla on Lumi ja Anni. Tuolla on Helmi. International Energy. Do you want to be on Helmi's vlog? Helmi's a YouTuber. I have a YouTube channel. Moikka! Missä sun pappalasit on? Nää on katana. Nyt mulla on uudet pappalasit. Eiks ne oo auton alla? Toivottavasti tää tulee vlogiin. Tuu vlogiin. Mä oon kuitenkin käynyt vuoden kamerakurssi, niin mä saan olla kameran edessä luontevasti. Moi kamera! Näytät hyvältä tänään. Uvu never stops. Sexy noodle. Sexy noodles. Nää onkin mun ja Helmi ostamia Berliinistä. Mä oon huomannut, että mä oon tehnyt siksi sun tyyli joka vlogissa, mä oon tullut tähän näin vaan. Jep. Oikeesti jokaisesta tyyli. Kyllä. 2 kertaa viime vlogissa. Kyllä. Joten nyt 3 kertaa. Fitnessin kehtoo. Ota video. Ja mikä se on? Tossa on mun koira. Kato, tällä on tämmönen paskakasa sylissä. Mä teinkin nyt tällaiset, mä levitän tähän ja sitten teen jotain. Oho. Moi. Nyt alkoi vlogi. Täällä on Harri. Sanoppa mones päivä tänään on. Tänään on 29. päivä. Tänään onkin päivä, kun Anni ja Iida menee kihloihin, mutta Anni ei tiedä sitä vielä. Mut täällä Helmi syö jouluruokaa ja mun ruoka on tuolla kaapissa. Ja kohta me lähdetään DTM. Joka ikisessä videossa DTM. Wow. Mun pitää nyt kertoa teille, että joulu oli mulle vähän niinku tämmöstä rauhoittumisen aikaa. Niin joulu oli mulle vähän niinku tämmöstä rauhoittumisen aikaa. Niin, eli joulu oli mulle vähän niinku tällaista rauhoittumisen aikaa, eli en oo nyt kuvannut varmaan yli viikkoa ainakaan. Meillä oli eilen kauhujen yö. Jep, meitä pelotti ihan sikana. Me mentiin Joonakaan nukkua siis varmaan joskus 5. Ja sit meitä alkoi vaan siis pelottaa niin paljon. Joku örisi rapussa. Jep. Siis monta minuuttia. Ja sit me alettiin muistella kaikki jotain ala-astekauhutarinoita sun muita, mikä oli todella sit pelottavaa. Hei, nyt mä kerron sulle pinkit kädet. Joo. Kun enää ei pelota. Mä olin aamulla ihan, että miten on pelottanut, et ei pelota näytä. Mut yössä on jotain niinku taikaa, et silloin näin pelottaa. Löydänkö naisen, jätänkö kaiken? Me ollaan täällä tekee yllätystä. Joo, meille. Eli nyt avataan skumppa. Takaa mitä me ollaan tehty. Ruusuja, Tai skumppaa, kortti. Tällainen kortti. Kaikki raskat on laitettu tonne sohvalle. Jep, ne löytyy sieltä. Nytkin mä niinku näytän vain keskiviikolla, koska kaikki aina tulee keskiviikolla. Me ollaan nyt Lumilla menossa nukkuu. Hyvää yötä on. Hyvää yötä. Lumi täällä pesi naamaa. Mä pesin kanssa äsken naaman. Hei. Oona menikin tohon patjalle. Suositus. Toi on mä ajattelin, että suositus on se, että Oona menee patjalle. Beachy Clean. Ihan mahtava normaalista. Tuo oli V7 tämmönen peachin tuoksunen. Tuo on vähän tämmönen smoothiskin dupe. Niin silleen toi on niinku öljy ja sit sitä niinku hieroo vaan niinku lärviin. Niin siis kaikki lähtee, sit vaan pitää käyttää jotain tällaista niinku kasvavettä. Huomenta. Tänään on elämäni tokat penkkarit, koska olen 4 vuoteen käyvä lukiolainen. I'm very excited. Mulla on vähän kiire. Kello on nyt 9 tulee. Niin nyt mun pitää lähteä koululle. Täällä ollaan aamupalalla. Mulla ei oo nyt nenää päässä, mutta anteeksi. Tältä näyttää. Nam nam nam.
tortilloit ruokana. Mä oon lehmätyttö. Tässä on mun hattu. Nyt on hyvää tortillaa. Mulla on siis niin kova hiki, ettei mitään rajaa. Kohta mennään oikein pulloa. Jetbuller med hus. Stockmannilta 10 € alennuksia. Lidlistä. Vau. Ja olisiko vielä tossuja sitten? Joo. Meillä on vähän niinku samikset. Jos ihmiset ei tajuu, niin ketäs te ootte? Mä oon possu, ehkä pipsapossu, ehkä. Mä oon Pupu. That's right. Ja mä oon cowgirl. Tai siis taidenauta. Happy on! Voitko mä laittaa tän markkinoille? Moi moi! Vai? Kun mä pitää tekee tuossa kannattaa. Abi on papi. Abi on easy. Okei, well. Miltäköhän tää mun luukki niinku näyttää? Mun mielestä tosi hot. Mulla on nyt pipo täällä. Siellä laitellaan. Onko Helkalla kivaa? No ei, itse asiassa mä vähän ahistaa. En tykkää oikein näistä ihmistä, jotka on tässä mun ympärillä. On ihan vitun kivaa. Onks Maria luupuu? Oi ja Siko luupuu. Nyt loppui ajelu. Tulimme takaisin koululle. Halus karkkia? Joo. Mä heitin mun kaikki omat karkit. Risto on nyt räpännyt itsensä Niin. kuoleman kieppeihin. Niinkö? Jalka on haudassa puoliksi. Kuumaa. Haluatteko te vlogia? Totta kai. Menee juu. Miksi sä lyöt mua? Koska mulla on asiaa. Mun jonttunaamari katoisi jonnekin. Sä oot ylivoimainen. Jos oikeesti kuumaa meidän koululle, mä oon aika iso fani oikeesti. Joo, mä oon Toisen pitäisi olla Arni. Joo. Tässä on basso. Ja ei. Joo. Erota mun ruuhkapuloita. Oho. Oli penkkarit, menin kotiin, oli leffaa, nukuin, sit tultiin Ilona letkottaa ja kohta me lähdetään kaivomaan motherfucking huoneelle. Eli minun luokseni. Sinne menee kaivohuoneelle eli sinun luokse. Ai koko kamera lukee tonne ja minun äiti sanoi, varokaa vaan. Helgaakseni. Sä olet rakkaus, intohimo. Ja Yhteinen tulevaisuus. Ne pitää jonottaa nyt ihan todella kauan. Mulla on cowboy-hattu taas päässä. Mä oon olottaa Kalle, mikä on käytössä, että mä en haluis. Siis on että me nyt vähän esitetään, että me ei olla. Me ollaan nyt asiallisia. Mut joo, on todella pitkä jono. Vähän voisin huoltaa. Moikka YouTube! Täällä me ollaan jonottamassa kaivohuoneen bileisiin. Ja mun sormet, niin se tuntuu. Anyways, moi, mun nimi on Veksi. Ja tänään mä kerron teille, miten te pautatte teidän sormet. Okei, step number 1. Tuu kaivohuoneen jonoon. Venot täällä 1,5 tuntia. Kusen housu on siis NYT nyt oikeesti. Terveisiä vaan Kumelle täältä Pengerkadun Peksulta. Nyt lähdetään Abirisselle. Niin, jos te olette true faneja, niin te tiedätte, että Oonahan on tosiaan jo valmistunut. Se nähtiin edellisessä videossa, mutta hän tulee silti meidän Abirisselle. Jee, kiva mennä reissuun. Ja tämähän on meidän toka Abirisse, eli me ollaan ihan siis konkareina tuolla. Kyllä. Paikan päällä. Vähän kiva jotenkin, ei oo paineita. Nyt ollaan matkalla. Ai nyt on taas vlogia. Joo. Lasten kanssa viinibuffan. Yes. Ratikassa nyt vaaran tunnetta.
See you on the other side. Okay. See you on the laiva side. See you on the Stockholm style. Eikö Oppaa Stockholm style. Näiden hytis on poreamme. Honeymoon Suite. Siellä on myös näköalatorni, kun se on tosi korkea, niin voi katsoa siis koko maailma. Mä tässä Iida. Miten blogaaja pärjää ilman internet? Sulla ei ole internet. Kyllähän kamera toimii ilman internettiä. Siis tää on nyt hyvä, tää on meille somelompakko. Meillä on yksi Stockholm style. Tossa on meidän laiva. Tossa on Anni ja Iida. Tossa on Oona Åklund. Tuolla on Markku ja Eeva ja Fellu. Nyt ollaan syömässä. Tai siis syötiin jo. Tuo on tämmönen bisse-shotti. Joo, no. Hei, me mennään hissillä. Ai mennään. Mennään vaan. Ei vittu, tämmönen kutosee vaan, ei mennä. Ei, mut se on, eikö se oo kutonen? Se on kutonen. Eiku paska. No. Se olikin varmaan jotain muuta kuin no. Joo, niin oli. Mä näytänkin Oonalta tänään, kun mulla on tää Oona-huulipuna. Tää on tosi kiva. Nyt me mennään New Yorkiin. Tää varmaan päätyy. Nyt tulee Artsu tälläin. Kävelepä vähän eteenpäin, niin mä kuvaan niinku sua, kun sä kävelet tätä. Salla, onhan mun puhelin sulla. Hissi on täynnä. Tuolla jotain miehiä, hyvin vittu. Jotain hälloja miehiä. En lähes portaisiin, pitää porrastaa niitäkään. Tänään lähtee. Tänään lähtee. Mennään. Mitä Tänään lähtee. Mä painan tota. Cry. Mikä toi ääni on? Kanahessu. Kanahessu. Mehän me edes mennä alas. Nyt me mennään. No niin, hyvä on tää poika. Täällä ollaan aamupalalle menossa. Mä luulin, että on. Ja sitten kutomaan. Tässä ravattelee niinku chuutia, kun mä vedän näin. Noin. Mä olin oikeastaan tosi tyytyväinen tähän aamupalaan. Kävi tämmönen vitun ärsyttävä tilanne. Mä olin tosi tyytyväinen tähän aamupalaan. Neiti positiivinen nykyään. Niin, siis juttuhan on se, että me ei ehditty tänne niinku laivan buffetin aamupalalle. Koska meitä on kusetettu. Meitä on kusetettu. Abilis-tiiville tietoa, että misinformation oli havaittavissa. Jep, koska siellä luki, että se on 10.30 asti, mutta se olikin 9.30 asti. Tai siis niinkun... Kun se oli Suomen ajassa. Mutta totta kai meillä kaikki kellot kääntyy, niin eihän me osata ajatella tolle. Niin, ehkä tää oli joku meidän maka, mut silti vituttaa. Sitten me tultiin tämmöiseen kahvila aamupalalle ja oli siis ihan perseestä. Mä yritin syödä jotain tällaista vegeleipää. Ihan pahaa. Iida halusi sanoa, että tää on kitkerää. Kiitos, kun sä vielä annoit sillä ajan. Kiitos. Mut siis ihan sikka hyvää laskeuspulaa oli. Ja tosi hyvä munkki oli, kun jäi tyhjä lauta, elikin tälleen murut jäi vaan. Tästä katsojille vielä pienet sokerinpalaset. Siinä pienet munanpalaset. MP, eiku MP. MP, tosi hyvä ruisleipää. Ei ollut yhtä hyvät leivät kuin Marjun tekemät. Ne on ne. Ja vittu, ne on hyviä. Ne on maailman parhaita. Oikeesti, we miss you, Mario. Nyt ollaan menossa Ruotsimalle. Jättejä! Ja taas voisi olla sama challenge kuin vuosi sitten koko
aikaruotsissa puhutaan ruotsia. So, nu vi ska tala bara svenska. Bara svenska. Inget muuta. Ja, hallå! Hallå! Ich bin Anna och hon. Ich bin Helvi Honkanen. Super! Todellakaan. Me ei poliittista sisältöä, että sitä ei kannata niinku edes jakaa, koska me ei ole mitään vaikuttajia eikä kannattajia. Sinne voi ottaa vaikka. Nyt tultiin Stockholm Gammelstad. Ei kun. Hän oli taksissa. Mä olin taksissa, kun taksissa hän puhui jotain ja sit Anni kuuli, että mä sanoin Bangladesh ja sit mä olin silleen, Bangladesh. Ja sit taksikuski alkoi nauraa meille. Koska saanko mä kertoa teille mietelauseen? Osoita samaan aikaan tonne. Minne tonne? You break it, you buy it. Tää jotenkin sumea tää kamera. Jee. Ihan niinku sairaan kivaa. Det är fantastic. Fantastisk. Place. Ja, Gårdsbutik. Sama juttu kuin viime vuonna, että jag är liten trött och liten darranen. Tää on musiikkivideo. Okei, nyt tultiin takas laivaan ja tultiin geimaamaan Candy-peliin. Okei, mitä mä yritän? Mä en tiedä. Ei, en mä tiedä, mä en ainakaan halua mitään bountyä. Hei, tässä on aika, apua. Ei, jos se on toi tikkari, niin mä alan huutaa. No ei vielä mitään, okei. Nyt ollaan taas syömässä. Tässä on mun jälkiruoka, täällä on tämmösiä minipannuja. Ja tässä on jälkiruoka. On kyllä teestytetty jauho. Hyvää ruokaa, hyvää juomaa, hyvää seuraa. Yliopistot ja vaikka Lab. Oulun yliopisto. Samk. Terkkui Saaralle. Me lähdetään nyt New Yorkiin. New York. New York, New York. New York, New York. Kalliolle, kukkulalle, minä majani. Vihdoin paikalla on Maria ja Roope ja Felix. Otis paassa 2 tuntia. Hei, on aina kummullisesti sen korona. Tää on tällainen cover-video. Cover your palvelija. Ei dö, että sä vaan vinkutat sitä syniä. Mikä aihe? Kakalaisen alalla sellainen tiiliskivi tyhjä. Kakalla me. Kakala oli ummetusta. Ei ollut. Mä en uskalla kakkaa. Ei paskaa. Mä luulen, että naiset kakkaa. No ei ne kakkaa. Ne kakkaa vaan ruusuja. Mitä vittua? Siis sieltä tulee ananaksia, kun minä kakkaan. Mä oon Alexander Stubb. Terveisiä Tumelle! Näitä Pengarkadun Penksulta! Tai siis Siljalainen laivalta! Mä näin pari päiväisen kahvilas. No niin, ja mitäs paskaa täällä on? Tässä on mun naamupala. Rakkaat. En vitus. No niin, nyt Taapirissa ohi. Taas ihan siis hirveä olo. Mitään ei opittu vuosi sitten ajoista. Aamupala. Sormi pistää siihen tilausnappiin.